Ilta. Sori, ei tää on henkilökunnan aloitte. Mä tuun ihan kohta palvele sua. Oletko tämän paikan vastaava hoitaja? No tällä hetkellä joo. Anna-Leena Kohelin. Tarkastaja. Mä tulin vilkaisemaan, että teillä on alkoholiasiat kunnossa. Jos sä pääsisit vaikka huomenna tulemaan uudestaan. Kun meillä on nyt tämän paikan omistaja ei ole tavattavissa. Minulle riittää, että sä olet vastaavana hoitajana läsnä. Näyttäisit sä sun anniskelupassi? Olisiko sittenkin pitänyt tulla päiväsaikaan? No, tuskin täällä mitään pelättävää. Ei täällä näytä mikään muuttuneen. Hemmetti! Yritetäänkö tappaa mut? Anteeksi, mä en tiedä, että sä oot sinä. No kuka muu se olisi voinut olla? Ootko sä löytänyt mitään? Mä oon löytänyt pölyä, vanhoja rättejä ja hometta. Täällä ei ole asunut kukaan vuosikausi. Uskon mua, täällä ei ole ketään. Shh. Askel. Mä en kuulu mitään, kuulit? No ei mä oon varma, että täällä kävelee joku. Vanhassa talossa hiiret saattaa natista. Juuri näin. Kohan ne äänet ei kuulu sun päästässä. Mitä? Ei mitään, ei yhtään mitään. No niin, missä se sairaalahuone oikein on? No siellä alhaalla. No niin, mennään sitten seuraavaksi katsomaan täällä. Siltä käy tylsäksi, kutsu paikalle pihlaakon